Kolmas numero putken oli meillä oikein. Palloja katselin silmin soikein. Telkkarin päältä eropaperit heitit, sanoit lähteväs täältä. Tälle parkin paikalle särkyi yksi mies, joka sun on tai. Vaikka et myönnäkään, olen varma se toinen kaiken alkuun sai. Öisin keittiössä nyt valvon ja röökaan tunnen sen. Tää rivarin pätkä on tappavan hiljainen. Ne isän sanat hyvin vieläkin muistan. Koulun jälkeen viime helmikuussa äiti jalkauttaa asuntoa katsomaan. Ei muistikuva ole tappeluista, vain isän orpo katse oven suussa. Kun äiti sanoi, ettei pysty häntä rakastamaan. Joka viikon loppu isän luokse lähden, se on hyvän tuulinen aina mun nähden. Vain ulospäin sitkee, tiedän öisin sen keittiössä polttaa ja itkee. Tälle parkkipaikalle särkyy yksi mies, joka sun on tai. Vaikka et myönnäkään, olen varma se toinen kaiken alkuun sai. Öisin keittiössä nyt valvon ja röökaan tunnen sen. Tää rivarin pätkä on tappavan hiljainen. Lasten vuoksi mä jaksan, elatusavut maksan. Mä tarvitsen teidät mun kainaloon. Ethän alennut koskaan musta puhumaan roskaa, vaan soiton päässä teistä on. Tälle parkkipaikalle särkyy yksi mies, joka sun on tai. Vaikka et myönnäkään, olen varma se toinen kaiken alkuun sai. Öisin keittiössä nyt valvon ja röökaan tunnen sen. Tää rivarin pätkä on tappavan hiljainen. Kiitos. Kaikilla on mukavaa. Onko ollut hyviä bändejä tänään täällä? No, onko ollut hyviä bändejä tänään täällä? Tämä on muuten varmaan yksi meidänkin bändin kesän niin kohokohdista, täytyy sanoa. Meillä on aika paljon tämmösiä. Paljon ollaan tehty tämmöistä pientä festaria ja näin poispäin. Mutta täällä on kyllä varmaan eniten jengi, mitä meidän tämän kesän keikoilla on koskaan ollut. Pitää varmasti paikassa. Kyllä. Oltiin Porissakin Kirjuri Openissa soittamassa ja sielläkään ei ollut näin paljon porukkaa. Että huikeeta. Meidän uuden levyn eka single soi radiossa ja sitten täytyy olla kiitollinen, että se soi vieläkin. Ja se ei ole nimittäin itsestäänselvyys, että saa kappaleita radioon. Ja se kuullaan seuraavaksi. Ja tästä tehtiin musiikkivideokin tästä kappaleesta, että käykää katsomassa ihmisessä, jos vaan kerkee. Että ikuisesti 200 on visi. Ja kaipuu kuin arkat steen vallin taulusta. Raita lakanoissa toinen valveilla.
jaksamme haaveilla kehtolaulusta. Kun me ollaan lähekkäin, itket kasvot minuun päin. Miksi kävin näin? Miten saan sut uskomaan? Olen tässä ainiaan, sua rakastan. Vaikka jäätäis ikuisesti kahdestaan. Meidän valikoivat katseemme kaikkialla huomaa. Mainoskuvissa ja puistoissa kaunista luojan luomaa. Ehkä meidänkin aika nyt ois tällä tutulla käytävällä ootellaan sisään huoneeseen. Kohta kutsutaan, onne meille sois. Kuinka moni osaa sanoja? Kun me ollaan lähekkäin, itket kasvot minuun päin. Miksi kävi näin? Miten saan sut uskomaan? Olen tässä ainiaan, sua rakastan. Vaikka jäätäis ikuisesti kahdestaan. Olen aina rankaani puolella, joulupöydässä tahdon sua suojella. Niiden kysymyksiltä, jotka meitä satuttaa. Kun me ollaan lähekkäin, itket kasvot minun päin. Miksi kävi näin? Miten saan sut uskomaan? Olen tässä ainiaan, sua rakastan. Vaikka jäätäis ikuisesti kahdestaan. Kiitos ikuisesti kahdesta. No tässä semmonen, että huudetaan vielä jee. Yeah. Kuinka moni oli kuullut kappale? Fantastista. Täällä on hei muuten ilmeisesti Pietarsaaren oman, joku oma televisiokanava tänään kuvaamassa. Otetaan semmonen 5 sekuntia, tehdään älämölyä, kun mä lasken 3, niin saadaan hyvää materiaalia myös televisioille. 1, 2, 3! Piti muuten sanoa, että unohdin noin lasit äsken päähän. Et tiedoksi vaan myös vanhemmalle väelle, lavalla ei ole siis Petri Nygård. En huomannut ottaa pois. Olisi varmaan pitänyt jättää päähän, nimittäin tuosta yksi kokonainen eturivin penkki tyhjä, niin saman tien kun mä otin lasit pois. Ei se olekaan Petri. Hei, me jäädään tänne muuten bändin kanssa tänään yöksi. Me lähdetään kuuntelemaan Ari Koivusta tänään vielä tonne eräseen baariin. Vaikka mä oon iso, niin mä en oo pelottava. Mua saa tulla moikkaamaan, jos näette mua jossain, niin tulkaa ihan rohkeasti vaan nykäsee hihasta ja morjestamaan. Eikö se ole kiva silleen, että voidaan pitää tämmönen lämmin meininki? Sora teidän sankarit on biisin nimi. On ilta, laitan lapset jälleen nukkumaan. Huikkaan vaimolle, meen tupakan vaan polttamaan. Autotallin hiljaa kuljen, oven perässäni suljen. Nautin ystäväni viimeisestä tunnista.
Ne vuosikaudet Jarin kanssa puunattiin. Ja pirun tarkat säädöt siihen tuunattiin. Bilstein hoiti jousituksen, Weber kruunas kaasutuksen. Mut ei kilpuriksi tuota kasaa tunnista. Jarille me vielä joskus ajetaan. Kiitos, sana teille Sander. Murtaudutaan joka yö. Mä oon varma, et ne on yläkerran jätkä. Kuivan muonatkin ne kaapista syö. Ja tuhkakuppiin jättää poston sätkät. Olen kyllästynyt pelkäämään. Siksi nukun pistoli mun tyynyn alla. Sitä tottunut on käyttämään. Se mua palveli jo rintamalla. Stalin valtas tänään Helsingin. Siitä hoitajalle ilmoitin. Ja maastouduin sänkyn alle tietenkin. Ne toi taas uuden pillerin. Sen patjan väliin. Vastaan taistelin.
Frankenstein ja vielä enemmän. Kuule mun toive, mä haluan pois. Eikä aika täällä jo ois. Tahtoisin lähteä. Kerralla kun baarin näin, ei se enää mua tuntenut. Kunto romahtanut alaspäin, raten tielle takas kadonnut. Sain eilen soiton hoitokodista, vaari pois on päässyt sodista. Vaikka itken mä uskon, että vielä me tavataan. Sai minut suuttumaan. Kuule mun toive, mä haluan pois. Eikä aikani täynnä jo ois. Olen jo nähnyt tämän elämän. Kaiken sain ja vielä enemmän. Kuule mun toive, mä haluan pois. Eikä aikani täynnä jo ois. Tahtoisin lähteä kuin sotilas. Ja kaikki messiin! Sanat. Kuinka moni tunnistaa tuossa aikuisen naisen ulkoa? Lähdetään vetää yhdessä. Kuule mun toive. Eikä. Olen jo nähnyt. Kaiken sain ja. Tahtoisin lähteä. Ja nyt kaikki! Kuule mun toive, mä haluan pois. Eikä aika nyt täynnä jo ois. Olen jo nähnyt tämän elämän. Kaiken sain ja vielä enemmän. Kuule mun toive, mä haluan pois. Kiitos! Kyllä nämä aina tämmöset keikat, aina tämmöset pienet pubikeikat voittaa. Nämä on kyllä huippukeikkoja. Toimiko kitara?
toimii. Uusi kappale. Kappaleen nimi on Minä. Tänne poikittain mä synnyin, vasen nyrkki pystyssä. Uusin lailla tuulen, kuin talvi myrskyssä. En leikki nyt mä legoilla, aina hakkasin kattilaan. Pieni poika suurella egolla, faija naulasi lelut lattiaan. En koskaan opetellut yhtä löytä ratkomaan. En sanoja tavutellut, ne opin nyrkein katkomaan. Jo parin vuoden jälkeen suvivirsi unohtui. En uskonut mä järkeen, tää poika yhä syvemmälle ui. Sulla video päällä. Terveisiä kotiin. Niin kuin huomaatte, niin valokuvaaminen on ihan sallittu. Jos haluatte tulla ottaa fotoja tähän, niin se onnistuu. Ja mä lupaan muuten keikan jälkeenkin sitten, että jos lapset haluaa, niin ainakin puolisen tuntia jaan nimmareita erittäin mielelläni tässä jossain lavan läheisyydessä. Valitettavasti varmaan kaikki ei ehdi saamaan, mutta toivottavasti nyt
mahdollisimman moni kerkee saamaan. Että. Sitten sen jälkeen täytyy päästää pojatkin jo roudaa täältä ja näin pois. Onko kaikilla kivaa vielä? Meidän ensimmäinen levy, kun saatiin valmiiksi, niin me oltiin tosi ylpeitä siitä jätkien kanssa. Ja me saatiin hädin tuskin raavittu 10 biisiä ja sitten me oltiin ihan fiiliksissä levy-yhtiössä. Jes, nyt meillä on levy tossa ja nyt se on valmis. Ja sitten Asko Kallonen, vanha idolstuomari tsiikaili. Teillä on 10 biisiä, 9 kertoo mummoista. Arttu, joko sä oot tosi pahasti sekasin tai sitten sit sulla on oikeesti niinku sympatia sun isovanhempia kohtaan. Mutta ei sitä voinut mitään. Ne biisit tuli rakkaudesta ja tunteista ja elämästä. Ja eihän se nyt ole väärin kirjoittaa isovanhemmista kappaleita. Ja aika harva tietää, että vaikka tää kulkeekin mun nimellä, niin mä en yksin niitä kappaleita tee, enkä yksin ole tässä bändissä, enkä yksin joudu miettimään kaikkia hommia. Mulla on erittäin hyvä aisapari pianon takana. Janne Rintala. Janne voi antaa aplodit. Kiitos, olette ystävällisiä. Muun muassa seuraavan kappaleen, ilmeisesti jonkun mummosta myös sanottuna. Me ollaan sanottu niinku 50-50 mummoista biisit. Tää on kyllä Jannen sanottama biisi ja biisin nimi on Jari Mummo. Sama kuin sen haju porttikonnissa, Jarin raapustu
kysymykset hissin ovessa. Sama vanha vika ovikellossa, mummon sukunimi postiluukussa. Ei Jarin mummo enää mua tunnista. Kiitos, Jartsan mummo. Heti kun mä annan Jannelle vähän propseja, että se on sanottanut yhden biisin, niin se rupeaa kaivaa avainkorttia sen hotellin esiin. Taas on himassa selitelty. Tää tulee muuten televisioon vielä kaiken lisäksi. Tästä lähtien Espoosta ja käytiin, katsotaan vaan Pietarsaaren kanavoja. Vaimo kiittää. Tämmöstä on. Hei, mulla ei muuten tuota kännykkäkamera, onks kellään bändistä? Kännykkäkamera, ootkaa hetki. Karloksella. Me aina kettuillaan meidän kitaristi Karlokselle, kun jengi ottaa kännykällä kuvia ja on Facebookissa. Ja Karloksella on semmoinen vanha 2110 taskussa. Sitten se räplää sitä sille, silmät sirittää tuolla autossa. Se kysytään, että ootko Facebookissa? Mitä sä teet sille? Ootko netissä? Ei siltä, että hyvin toimi. Mulla on he tapana aina joka keikalla ottaa valokuva aina yleisöstä ja onks kaikille ok, jos mä nappaan pienen foto? Ai jollekin ei ollut. Mä otan vähän täältä kauempaa, niin mä saan enemmän porukkaa. Ja nyt täällä on joku video päällä. No niin, mä huudan 1, 2, 3, niin kaikki nostaa käsiä ilmaan ja huutaa, että jeba jee. 1, 2, 3! Fantastista, kiitos! Tää tulee hei meidän Facebook-sivuille sitten, niin voitte käydä koulukuvatyyppisesti kattoo sit siellä, että löydättekö itsen. Seuraava biisi on Höyhen Sarjalainen. Jos rapussa me törmätään, mustia lasejas käytät, saat jäljet niillä peittymään. Taas kongi tänään soittaa, kun korkki teillä et miestäsi voi voittaa, ja mä en taaskaan unta saa. Tää paperinen seinä ei huutoanne peitä, taas kaatuu maailma karmeinen. Lokakuinen heinä, unelmat vääntyneinä, sä väistelet. Ottelut päätökseen. Oot Höyhen Sarjalainen. Omaa vastuutas kannat, ei perhettä saa hajottaa. Mallin samalla anna, on teillä kaksi katsojaa. Hän lupaa kaikki muuttuu, vaikka valheeksi tiedät sen. Suola pöydästä kun puuttuu, alkaa helvetin maan päällinen.
seinä, ei huutoanne peitä. Taas kaatuu maailma karmeinen, lokakuinen heinä, unelmat vääntyneinä. Sä väistelet ottelut päätökseen. Oot höyhen sarjalainen. Taas selkääs ottamassa, kun Joe Frazier pani lasta. Oon tarpeekseni saanut, seinän takana ääntä maannut. Heitän sulle pyyhkeen kehään, ei enää yhtäkään erää. Tää paperinen seinä ei huutoanne peitä. Taas kaatuu maailma karmeinen, lokakuinen heinä, unelmat vääntyneinä. Sä väistelet ottelut päätökseen. Oot höyhen sarjalainen. Kiitos. Äskeinen biisissä oli Höyhen sarjalainen. Me mietittiin bändin kanssa, kun tultiin tänne Pietarsaareen, että olisiko meidän pitänyt ottaa joku ruotsinkielinen kappale haltuun. Ja... ei ole. Hyvä. Nimittäin ainoa, mitä mä osasin ulkoa, oli Kummeli ja Tykkärama Lennart kappale. Sitten mä mietin sitä, että jos mä laulankin tossa, että oot höyhen sarjalainen. Oot Suomen ruotsalainen. Ei sekään olisi toiminut. Muistan silloin, kun mä kirjoitin ylioppilaskokeissa ruotsiainetta, niin mä osasin ihan muutaman sanan. Mä osasin sanoa sukellusvene. Sitten mä tiesin, että pizza kebab on myös ruotsia. Mä kirjoitin siis aineen siitä, että kuinka mä meinaan perustaa oman pizzeria ja kuljettaa sukellusveneestä pizzaa. Joka puolella. En päässyt läpi. Semmosta. Hei, kiitos kaikille. Soitellaan yksi biisi vielä. Oli mahtavaa olla esiintymässä täällä. Nää on oikeesti kesän ihan kohokohtia. Tosi fantastista. Viimeinen biisi on Mökkitien. Meidän siellä oli melkein uus. Faija tankkas, mutsi pakkasi epäitä. Mä istuin jo takapenkillä, hymy korvissa vöihin köytettynä. Dingo lauloi nahkatakkista tyttöä. Ukki kertoi jatkosodasta, sitä alikersantti rokasta. En mä tuolloin mistään tajunnut, nautin vain lomasta. Vaija, anna mun ajaa mökkitie, lupaan, että saunaan vettä vien. Mustan kivet ja kannot tän soratien. Mielessäni olin Henri Toivonen, ralli-idoli pienten poikien. Faija nauroin, mutsi pelkäsi katsoaan.
Maisu ja Ebits kuki. Vanhemmat eros ja mökki myytiin. Kävin eilen ajamassa mökkitien. Muistin, että kauemmin se vie. Tutut reitit vaihtuneet pintoihin mustiin. Sodasta. Se kasvaa heinähankan nummella. Nyt paremmin ymmärrän tarinan ja hänen tekojaan arvostaan. Faija, anna mun ajaa mökkitie. Lupaan, että saunaa vettä vien. Muistan kivet ja kannottan soratien. Mielessäni on Henri Toivonen, ralli-idoli pienten poikien. Vaija nauroi, mutsi pelkäsi katsoaan. Hyvät herrat kitarasta, senior Carlos Serrano! Aisaparin Janne Rintala. Bassossa on kaveri, ketä soittaa myös yhteistä, muun muassa yhteistä. Diandra, Anna Abreu ja Arttu Viskari. Hän on Marko Jansson. Ja rummuissaan mies, joka on soittanut Laura Pausinin orkesterissa. Rumpalimme on Mika Mäkenä! Laulajamme on laulanut Arttu Viskarissa. Hyvät naiset ja herrat, hän on Arttu Viskari! Kuinka moni lapsista osaa sanat ulkoa? Sanotaan näin, että kaikki alle 10-vuotiaat ja 10-vuotiaat hyväksytään vielä, niin voi tulla tuohon vasemmalle puolelle. Tervetuloa lavalle! Thank you.
naiset ja herrat, saako aplodit Pietarsaaren lapsikuoro. Mennään yhdessä. Faija on. Muistankin. Mielessään. Faija nauraa. Faija anna saunaa vettä ja kanna. Mielessään faija nauraa. Raikuvat aplodit! Upea kuoro! Kiitos paljon keikasta! Yleensä.